improvisoitu eri tyypeiksi. Että mä ajattelin jotakin henkilöä, Niin. Lahtelman täytöstä, niin heti puutui sen näköiseksi. Köntyskin voitiin kuitenkin. Se ei ole käsillä. Tunti on käytettävissä vielä. Eikö se ole hieno perhonen? Se on satua kaikki niitä. Niin satupäivä just. Mennäänkö nyt sinne? Joo. Kuuletteko teatteriin vai? En kuulu. Mihin sä teet? Eikö sulla näitä metsässä? Siinä oli metsässä. Metsässä joo. Siitä vaan heitit niitä kappia. Kyllä sä voit tulla tanssimaan. Raskasti puettu, en mä voi tanssia nyt. On vähän vaatteita. Vähän vaatteita.
meillä sitten. Joo. Minulla on teille kirkkanummari. Lähdetään minun luonne sitten. Meille tuosta löytyy osoite. Selvä. No niin. Eikö se ollut ihana? Taivaassa. Tää tanssi on ihme. Ei tämä kai filmaajalle ollut aivan hukkareissu. No ei varmasti. Suomen tanssin huippuhetki. Hetki. Löydettiin tanssi uudestaan. Niin minullekin oli. Eikö ole? Improvisaatio. Extempore. Nimenomaan. Tyhjästä. Taivaallinen pimuutu. Tuo tanssijatar. Liian paljon tukka kasvanut. Onko? Mä haluan olla täysin kalju. Ehtin katsoa parturi olen menossa. Joo. Hieno. Itseisarvona se on pelkkää roskaa. Terve, Tero Jartti. Ei ole tavattu ennen. Ilojärvi. Joo. Ilojärvi. Mä oon Tero Jartti. Sä oot Elis. Sinistä. Juu. Oliko se Ilojärvi vai? Ei kun Jartti. Jartti. Joo. Jarttijärvi. Joo. Se on joo. Mä oon nähnyt susta jotain kuvia ja sitä. Tämä on Hienolta pysyvää näyttää. onnellisuutta. Tämä on pysyvää onnellisuutta. Ja lähellä ikuisuusarvoja. Elämä opiskelu. No sitähän se on. Opiskelu on elämää. Liian paljon tulee karvoja. Meinaatko? Nekin on loppuja, kun hevosen harja. Nyt sitten on muisto jäljellä. Ai te olette tanssimassa? Paljon Joo. opiskelua ja muuta. No, Meidän kanssa täytyy lähteä sitten. Joo. Hei. Laitetaan näitä essuja ja huiveja vähän tänne ja sitten... Jäikö se liian kireelle? Se on kevät mennyt. Aika kivasti on mennyt. Touhu on aina riittänyt. Ainahan sitä touhua riittää tekevälle. Elämän katoavaisuuden muistomerkki on tässä. No ei se näin äkkiä, mutta 2 viikkoa eteenpäin, niin siinä on taas jo vaikka kuin. Valokuvaaja harrastaa säästäväisyyspolitiikkaa, Ahaa. kuten kuvasta näkyy. Se on toinen äärilaita. Se on toinen äärimmäisyys. Joko tai. Niin. Että vastakohdat täydentää. Mm. No niin. Suuri kiitos. Oliko se näin niin kuin oli tarkoitus? Niin kuin kanan alkio. Ihanko totta? No niin. Aina. Näin on. Menetin liidenkin mahdollisen menestyä tyttöjen maailmassa. Kyllä noilla taidoilla pärjää tyttöjen maailmassa. Siinä on tytöt ihmeessä. Kiitos. Tämä on palettikauppa. Se oli tässä, että romantiikkaa myytävänä, mutta se on romukauppa. Tullut kaupunkiin. Vapujuhlintaan.
No sehän on mukavaa. Ja hauskaa vapuuttelua. Sitä samaa. Ei. Onhan nätti Pimo. Keltainen kollega. Ai. Keltaista limonadia. Keltaista limonadia. Mennään. Käykö ostamassa? Joo. Yellow. Tuliko keltaista limpsaa? Löytyykö keltaista limpsaa? Joo. Tyylikäs koira. Muista kuvata koira. Se on suljettu. Se on suljettu. Näköjään. Se on jotkut markkinat. Tässä on paljon Nitsan tuntua. Nitsa. Kaikki on niin kuin olla pitääkin. Siltä näyttää. Tämä on vastamyrkkyä suomalaiselle jäykkyydelle. Kukkia on rajattomasti monenlaisia. Jotka ovat käveliviä kukkia, kuten tuossa. Makasiosta ei kiistele. Tuossa tytössä on vain se vika, että se ei ole minun. Pitäisi olla minun heiniä. Tois sun heiniä. Näitä tuommoiset tytöt, joilla on tuommoiset säädöt ja tilaus. Osoitetaan. Kaikkialla missä näet tuommoisia pitkäsäädöisiä kettuja. Vaaleat ja suuret ikkunat. Osoita minulle, muista se. Se on ainoa palkka, jota toivon sulta. Ja meille diplomatia, aamudiplomatia. Onko selvää? Siinä on noin 100% minun ihanne tuo. Ei voi mitään. Jos se on lantaa nakittaa tai mantaa lakittaa, sama arvoinen huumorikalla sama arvoinen. Sama tapa. Suomessa sanotaan käymällä nakiksi. Lantaa nakittavat ja mantaa lakittavat yhtä aikaa. Katso joo. Niin, että
Nyt on tiedossa on kantapaikka. 2 vuorokautta olen nyt tässä yhtä kyytiä. Aha, just joo. Haluan juhlia vappua vaikka hengessä niitä. No niin, minä viisi käytän niin kissa kuumalla pankolla vähän aikaa. Mä olen pari vuorokautta reilussa täällä. No niin. Tähän tietää missä kohtaa. Voi tulla tapaamaan se tietää. Just hyvä. Jos tekee jotakin uusia suunnitelmia tai muuta sellaista. Niin, ja vaalia tukka. Niin. Vappuheilain. Niin, vappuheilain. Ja pitempikin aikaista. Niin. Juhannus heilläkin samalla. On paremmin väkeä, kun se on iltamyöhäisellä. Mm. Kovat työmaat. Alakerta nikistetty pois talosta. Perustat railattu. Ruokapullo räjähti. Se kiinalainen sai höskät naamansa, kun se autotuolissa istui siinä. Nyt tää hernekeitto oli pari litran pullo täynnä. Se räjähti pullo sinusta korkeita. Kaikki nakkasi ilman kahdella kiinalaisen päälle. Siis tuolla paalupaikassa? Joo, siinä huonossa. Avasi. Keitetty hernepurkissa. Räjähti kuin ruutipammi. Joo. Ihminen saa aina olla valkolakki. Se menee harmaalakiksi. Mä katsoin just, kun mä menin tosta ohi ja mä katsoin, että ei voi olla totta, että Erkki Pirtala, että Eeli Siniston kanssa lähtenyt liikkeelle. Hei, mä oon Anne Saari. Ei olla tavattu, mä en päässyt sua katsomaan silloin. 3 sekuntia sitten tavattiin. No joo, se on totta. Muisti hoi, älä jätä. 3 sekuntia sitten ja tavattiin, nyt tavattiin toisen. Vanhat tutut. Aha. Joo, enemmänkin kuin 3. Mä oon ollut koko päivän myymässä vappupalloja. Eikö se ole ihanat korvat? Kyllä siellä tuli vähän semmosia, että ai sä oot semmonen pupu. Mä sanoin, no en mä semmonen oo, mutta mä oon tämmönen. Koomellinen räjähtys tuli sille hotellihuoneessa. No, mulla oli sitä... Kilo ostettua hernekeittoa parkissa. Se oli kaasua, mutta se oli niin paljon kannan räjähti. Oma kattua, mä tiedän, kiinalainen ja souteli. Se saa päälle suurin osa noskasta. Sivu, minnekä me mennään? Mikä meitä etappi nyt mennään? Joo, heitä arpaa. Onks teillä jotain kruunaa ja klaavaa? Ei ole mitään arpoja, mutta... Sitten. Kalenteri. Riemun paikka, tämä 9 riemu tuo ykkösriemun paikka. Mikä valittaa? No niin. Oita 1 vai? Oulussa oli 1000 riemun koppila. Sota-aikana. Eikö se 8 ole semmonen aika hyvä semmonen pyöreä luku? Otetaan 8. Parillinen ja... Ehkä mä joskus saan kuulla mihin te päädyitte. Parhaat ystävät. Tutu. Ja Eeli. Ainakin yläkerrassa ollaan ystäviä, alakerrasta ei puhuta mitään. Koska on vappu. Porkkana pitäisi olla tässä mukana, niin kasvaisi järki vähän. Porkkana laatikko riittää. Oli tähän aikaan. Harakan räkätystä alkoi kuulua. Ilosta ja riemusta. Mitä nuo punaisen etustava? Onko se joku seura tai
Onko sulla enää mitään esteitä? Ei, me ei olla ennen tavattu, mutta hauskaa vappua. Tavattiinhan meitä. 3 sekuntia sitten. Totta. Älä tule noin lähelle. Makuja on monenlaisia, kaikki maut ovat hyviä. 3 velipoikaa minulla tuolla. Oi. Velipoikia. No jaa, meillä on liian nopea aineenvaihto, siitä johtuu. Me ollaan peukut kaikkien kanssa. Täällä on hauskaa. Tai iloa. Erittäin järkevää, kun siinä on saman verran järkiä, tunnetta ja tahtoa. Niin tulee tasapeli. Asia! Hei! Jalan alta! Toisen jalan alta! Selän takana! Kaikki on niin kuin alla pitääkin. Miten Seikka voi? Olisi mukavaa tietää, kumpi on onnellisempaa, ilot vai riemut. Olikohan ne ilossaan vai riemuissaan? Sekä että. Aineenvaihdunta loppusuoralla vielä. Onko se sitä vai? On. Sopii vapun iskulauseeksi, että aineenvaihdunta on loppusuoralla. Aineenvaihdunnan loppusuora. Joo, koska meillä on... Pitään ja ruotsiksi tykkään. Ja tykkätyy. Jokainen ihminen kuvastaa täytänsä tilaa. Joka hetki. Ja suomalaisilla on terveellistä saada ylimääräisiä tarpeettomia estoja pois vapun avulla. Mutta suomalaisilla pitäisi olla niin paljon estosta vapautumista, että se aina olisi vappu. Aina osaisivat olla luontevia. Meitä on ylikuormitettu estoilla. Vappu on niitä vapautumisjuhlia. Eikö niin? Kuijat porskustelevat, kun ne tuolla joskus. Haluatko mennä?
Yritti kaataa minua. Niin. Tai teki susta runoilijan lopullisesti. Lopullinen runoilija. Mikä se on? Lopullinen taiteilija. Lopullinen runoilija on rupullinen lonoilija. Rupullinen lonoilija. On koristeellista. Jeltsinin Venäjä on mielissään tuosta vaakunasta. Niin. Samat saarin kaksoskotkat on nyt. Kuvastaa ihmisen tarvetta vapautua estoista.